Tässä on Voi itku, Mary St. Gregory, tämä silloin, joka piti ennen piippolaa taidekoulussa tätä lasityön kurssia, lyijylasityön ja taidelasityön kurssia. Mary St. Voi itku, koska hän ei suostunut kiroilemaan, hän käytti, että voi itku. Mary St. oli, että voi itku. Voi itku. Voi itku. Voi itku, Mary St. Jos lähetät tänne 500 euroa mukisematta, niin minä voin kyllä yhden tämmöisen määrätyläisen työn antaa vielä 100 eurolla. Näitä alkuperäisiä ainutkertaisia tuotoksia, niin niitä ei kovin halvalla myydä. Koska nämä on pelkästään taidetta luovuuden vuoksi. Mary St. Kun maksat 500 euroa, niin saat olla ihan hulluna sen jälkeen. Tämä on hullu hinta. Hullun halpa hinta on 500 euroa. Jos sitten vielä siitä valitat, niin pannaan siihen lisää 600 euroa. Se on vielä hullumpi hinta. 700 euroa, ihan mukava hullu hinta. Tämä alkuperäistuotantoa ei näistä luovuta. Joku voi tämän vielä varastaa tämän suojaamattoman tuodeitean siellä netissä. Tämä on tehty kirjanpäällys muovi. Puuvärikynällä väritetty, taustalla matto, teippi, kiinnitys. Jokainen on ainutkertainen yksilö. Ja on aivan hulluna. Halvemmalla et saa. 50 euroa saa turpiin korkeintaan ja harjanvarresta ja äkkilähön. Eli selekkää. Minä kyllä aina 50 eurolla per nuppi aina selekkää ja harjanvarresta, mutta halvemmalla ei lähennämä. Ainutkertaisesti, että mihinkään liikkeelle. Näitä on ollut Ruokolahden tanssilavalla 80-luvulla diskotilaisuuksissa diakuvina esillä. Siis Ruokolahden tanssilava yläparvella ja tilassa oli tilataidetta jo 80-luvulla. Niinä vuosina oli Ruokolahdella. Tilataiden juttuja. Niin, tilataidetta siellä oli. Näin on.